Otetaan tasojen väri. Ja vähän pikku muutakin fiksausta. No niin, ensimmäisenä autan nuo liittimet. Pistetään tuosta kiinni nuo hanat ja aukaistaan tuo mutteri tuosta. Nyt on kiinni nuo hanat noin päin. Ei pitäisi tulla vettä. No niin, nyt tois allas pois, letkut pois. Sitten ruvetaan ottaa nuo tasot pois ja värinvaihto. Hiotaan nämä tasot, niin ensin vähän karkeammalla, sitten pikkuhiljaa koko ajan hienonnettaan, saadaan sileä pinta tuo. Vielä viimeinen tämmöisellä hienommalla. No niin, siinä olisi ensimmäinen. Nyt sama homma noille loppuille. Tuo värisethän niistä tulisi, jos laittaisi vaan öljyn pinta. Kun nyt ei pensseleitä ole, niin leikataan tuosta superloonia. Ensin alaosasta nämä reunat ja Osmo Puuvaha kelo. Nyt annetaan immeytyä parikymmentä minuuttia ja pyyhkäistään ylimääräinen pois. Ja sitten tehdään tuo toinen puoli kokonaan. Vaikkei nämä nyt näkyviä olekaan, niin voi sitä laittaa pipposen. Nyt se on jonkun aikaa immeytynyt, niin pyyhkäistään. No niin, nyt ensimmäinen pintakerros kaikki.
ylimääräiset pois ja sitten annetaan kuivua. Onkin vähän tiukempi aikataulu, niin vetän nyt jo toinen kerros. Se on ehtinyt kuivua noin 8 tuntia. No niin, nyt on taas parikymmentä minuuttia immeytynyt, niin pyyhkästään pois ylimääräiset. Siihen huomenna vielä öljypintaa. No niin, nyt laitetaan öljyvahapintaa. Nyt sitten pyyhkästään nuo ylimääräiset. Sen annetaan kuivua 12 tuntia. Sitten uusi kerros vielä. Joo, pitää ruveta vaihtaa nämä saumat. On mennyt niin huonoksi. Sais ne varmaan peseemälläkin, mutta otetaan tällä. Tuosta pois ja laitetaan uusi saumalasti. Joo, tässä tuli pikku lisää homma. Pari laattaa kiinni ja nythän tämä on maalattu. Vähän uutta saumalastia. Tuommoinen sekoitin. Hyvin passaa tähän hommaan. Laattapohjiin kannattaa laittaa jonkunlainen tartuntapohjuste. Eli saumalasti, tummaharmaa. Sehän tulee tämmöisessä pussissa. Mä nyt laittoin puoli pussia ja 1,5 desiä vettä, niin katsotaan päästäänkö tällä alkuun. Piti mun tehdä vielä tommonen toinen sekoitin, kun mulla ei oo, niin tuossa on se ensimmäinen. Niin, siellä olisi uudet saumalaastit. Huomenna vielä tuo vessa loppuu. Se on siinä. Niin, toinen öljykerta. Tämä onkin saanut kuivua sen 12 tuntia.
Olisi tasot siinä. Ruvetaan laittaa allas. Silikonilla kiinni. Ei vuoja. Sitten testataan. Toimii. No niin, vessa on valmis. Hyväthän niistä tuli.